valtiovarainministeri Purra, kun arvioidaan teidän valintojanne, niin te valitsitte, että köyhiltä otetaan ja rikkaille annetaan. Suomalaisilla pienituloisilla oli siis teidän mielestänne liikaa rahaa ja teillä ja teidän rikkailla kavereillanne liian vähän. Te valitsitte politiikan, jossa köyhimmät laitettiin maksamaan. Ja nyt te olette vielä antamassa tätä yhteisöveroalea lähes miljardilla eurolla alentamassa. Tällaiseen avokätiseen suuryritysten lahjomiseen teillä kuitenkin on varaa. No, nyt lähes 1 miljoona suomalaista elää syrjäytymis- ja köyhyysriskissä. Työttömyystilanne on Euroopan pahin. Perheissä joudutaan nipistämään ruuasta ja jopa asunnottomuuden te onnistuitte kääntämään kasvuun. Me varoitimme teitä, te ette kuunnelleet. Ministeri, haluaisin tietää, että arvioitteko te edes kehysriihessä sitä, että miksi tässä tilanteessa yritysten voittojen tukeminen on teille tärkeämpää kuin ihmisten tukeminen?